Tässä on kysymyksessä siis Kuudenmaan välinen tutkimus, ja sen taustalla on tekijöitä, että palliatiivisen hoidon ja saattohoidon tarve kasvaa, kun väestö ikääntyy, ja Euroopassa noin 12-38% kuolee palvelutaloissa. Ja WHO:n arvion mukaan noin 30 000 potilasta tarvitsee palliatiivista hoitoa Suomessa. Ja Euroopan neuvoston mukaan palliatiivisen hoidon osaaminen tulisi turvata perus- ja jatkokoulutuksella. Ja toisaalta mielenkiintoista on se, että hoitohenkilökunnalla saattaa olla paljonkin kokemusta saattohoidosta ja ylipäätänsä hoitotyöstä, mutta silti palliatiivisen hoidon muodollista koulutusta ei ole. Ja tutkimuksesta tekee ainutlaatuisen se, että tämänkaltaista laajaa kansainvälistä tutkimusta ei ole tehty aikaisemmin. Tarkoituksena on vertailla näitä kuuta maata keskenään, ja tutkimuskysymyksinä meillä on ollut, että mikä on palliatiivisen hoidon tiedon taso näissä maissa ja mikä on maan ja hoitohenkilökunnan aseman yhteys tähän tiedon tasoon. Meillä oli siis mukana tässä Belgia, Englanti, Italia, Hollanti, Puola ja Suomi. Ja se tutkimus perustui satunnaisotantaan, jossa oli mukana 322 pitkäaikaishoidon toimintayksikköä. Ja tutkimus tehtiin vuonna 2015. Suomesta mukana oli 91 pitkäaikaishoidon toimintayksikköä ja ne oli ympäri Suomea. Mukana oli tehostettuja palvelutaloja, vanhainkoteja ja terveyskeskuksia, sekä julkisia että yksityisiä. Kohderyhmänä oli hoitohenkilökunta, erityisesti sairaanhoitajat ja lähihoitajat sekä hoiva-avustajat ja hoitoapulaiset. Vastausprosentti meillä oli melko korkea, 67, ja kokonaisuudessaan mukana oli siis 53% sairaanhoitajia ja 47 hoiva-avustajia. Ja tässä vielä tarkemmin tietoa siitä, että miten nämä vastausprosentit jakautuivat maittain. Ja huomaamme esimerkiksi Suomen osalta, että meillä on ollut erittäin aktiivista hoitohenkilöstöä vastaamaan meidän kyselyyn. Meidän vastausprosentti oli 83, mikä on aivan huikea. Voimme olla siitä erittäin kiitollisia heille. Kun sitten taas huomaamme, että Englannissa oli huomattavasti pienempi vastausprosentti, mutta samalla myöskin otos oli huomattavasti pienempi kuin sitten taas Suomessa. Eli näillä on vaikutusta tietenkin siihen tutkimuksen luotettavuuteen. Lähdetään katsomaan seuraavaksi hoitohenkilöstön taustatietoja, josta löytyy jo mielenkiintoisia seikkoja, joita voimme lähteä vertailemaan. Eli Suomi löytyy täältä ensimmäisestä sarakkeesta ja sieltä heti pomppaa silmille se, että vain Suomessa on lähihoitajia. Muiden kohdalla lähihoitajien sarake on tyhjä. Eli vain Suomessa tarjotaan näissä kuudessa maassa lähihoitajien koulutusta ylipäätänsä. Ja sitten voimme todeta, että useat hoitajat ovat olleet yli 10 vuotta hoitotyössä, eli Suomessa 56%, kun sitten taas alle 10 vuotta 43,9%. Ja jos katsomme muita maita, niin voimme ottaa esimerkiksi Italian. Italiassa löytyy muun muassa 30% miehiä, mikä poikkeaa muista maista. Ja sitten hoitajat ovat suhteellisen nuoria ja Italiassa on paljon sairaanhoitajia, lähes kaikki. Olen tähän seuraavaan koonnut vielä tiivistetysti nämä tulokset näistä taustoista. Eli vielä tästä, mitä en vielä sanonut, niin on se, että jokaisessa maassa oli yli puolella hoitohenkilökunnasta palliatiivisen hoidon koulutus. Belgialaisilla merkittävästi eniten, 74%, ja Suomessa 59%. Englannissa vähiten, 54,4%.
Katsotaan seuraavaksi tietoja palliatiivisesta hoidosta. Ja tähän on koottu lähinnä perustietoja liittyen kipuun ja ravitsemukseen. Meillä oli erilaisia väittämiä, jotka koskivat kipua ja ravitsemusta. Ja ne oli semmoisia asukasesimerkkejä ja sitten samaa mieltä, eri mieltä, en tiedä, väittämiä. Ja tässä näemme jakauman pylväistä maittain. Ja meillä on täällä arvoasteikko 0-1. Ykkönen tarkoittaa sitä, että maassa on ollut parhaat tiedot, ja 0 sitten taas sitä, että mennään kohti huonompaa tiedon tasoa. Ja voitte huomata, että joka maassa noi pylvät sijoittuu suurin piirtein puoleen väliin tuota arvoasteikkoa. Suomi on saanut 0,49 pistettä, eli olemme kutakuinkin puolessa välissä. Parhaat pisteet on saanut Belgia, joka on saanut 0,61 pistettä. Luen nyt näitä vihreitä pylväitä täältä, jossa on otettu yhteensä sekä hoiva-avustajien, lähihoitajien ja sairaanhoitajien osaaminen. Huonoimmin pärjäsi Puola ja Italia, jotka sai Puolassa 0,2 pistettä ja Italiassa 0,29 pistettä. Eli tiedoissa ja osaamisessa on siis hyvinkin merkittävästi parantamisen varaa. Ja edellisestä pylväskuviosta voimme havaita myöskin sen, että sillä koulutustaustalla on myös vaikutus siihen osaamiseen. Sairaanhoitajat tiesivät näitä asioita paremmin kuin sitten taas hoitoapulaiset. Belgiassa sairaanhoitajien arvio ylettyi tuonne 0,64 pisteeseen ja sitten hoitoapulaisten arvio oli parain myöskin Belgiassa, joka oli 0,58. No sitten me katsottiin vielä erikseen, että miten hoitohenkilöstö arvioi fyysisten tekijöiden vaikuttavan kipuun. Ja tästä voin ilokseni todeta teille positiivisia tuloksia. Tässä meillä oli mittareina ääreisverenkierron sairaus, kestokatetri, nivelrikko tai niveltulehdus, ummetus ja neuropatia. Ja tämä taulukko osoittaa sen, että nyt nämä prosenttiosuudet nousee kohti 100. Suomessakin paras on 91,1, joka on yhdistetty tuohon niveltulehdukseen ja nivelrikkoon. Eli tästä voimme päätellä sitä, että joka maassa voidaan ymmärtää tämä asia suhteellisen hyvin. Mutta tässäkin jälleen sairaanhoitaja-arvio ja hoitoapulaisten arvio erosivat jonkun verran toisistaan. Ja helpoin oli tosiaan tunnistaa tuo nivelrikko ja niveltulehdus, yhteys siihen fyysiseen kipuun, kun sitten taas huonoiten tunnistettiin kestokatetrin yhteys fyysiseen kipuun. Lisäksi tarkastelimme vielä sitä, miten hoitohenkilöstö arvioi psyykkisten tekijöiden vaikuttavan kipuun. Ja tässä on erittäin mielenkiintoisia tuloksia erityisesti Suomen kannalta. Positiivista on se, että Suomessa hoitohenkilöstö ymmärsi näiden psyykkisten tekijöiden vaikutuksen fyysiseen kipuun. Mittareina meillä oli yksinäisyys, suru, eksistentiaalinen ahdistus ja ylipäätänsä ahdistus. Suomen pisteet ylsivät tuolta 80% 89. Tässä vielä tämä pylväsjakauma maittain. Voimme havaita, että kun Suomen sekä lähihoitajien että sairaanhoitajien pylväs nousee tuonne 0,87, niin sitten taas Englannissa se on noussut tuonne 0,56, joka taisi olla tässä kohtaa kaikista matalin.
Ja mikä sieltä oli kaikista vaikein tietää, niin se oli se eksistentiaalisen ahdistuksen yhteys kipuun. Ja kun puhutaan eksistentiaalisesta ahdistuksesta, niin liikutaan näissä olemassaoloon ja kuolemaan liittyvissä kysymyksissä. Henkilöä saattaa ruveta ahdistamaan ajatus, että kuolen pian. Ja helpoin oli tietää surun yhteys kipuun. Suomi sai tässä 88,4% oikeita vastauksia. No, mitä voimme päätellä hoitohenkilökunnan osaamisesta palliatiivisessa hoidossa? Osaamiseen vaikuttivat maa, ammattinimike ja myöskin palliatiivisen hoidon koulutus. Voimme myöskin todeta, että jokaisessa maassa yli puolella henkilökunnasta oli palliatiivisen hoidon koulutus. Englannissa vähiten 54,4%, Belgiassa 74,3% ja Suomessa 59%. Mutta taas verrattuna tähän, niin että Belgiassa on kaikista eniten koulutusta, niin tämä jakauma tässä osaamisessahan olisi voinut olla myöskin suurempi. Ja toisaalta voimme ottaa huomioon sen, että Suomessa on niitä hyvin koulutettuja lähihoitajia paljon, kun sitten taas muissa maissa oli hoitoapulaisia. Mutta päätulos on siis se, että perustiedossa palliatiivisesta hoidosta on merkittävästi parannettavaa joka maassa, vaikkakin ne vastaukset vaihteli maittain. Puolassa pisteitä tuli 0,20, Belgiassa oli paras 0,61 ja Suomi sai sen 0,49 pistettä. Ja arvio fyysisten tekijöiden vaikutuksesta kipuun oli suhteellisen hyvä joka maassa. Puolassa 0,81, Hollannissa 0,91 ja Suomessakin 0,89/1 piste. Ja arvio psyykkisten tekijöiden vaikutuksesta kipuun vaihteli enemmän maittain. Englannissa pistemäärä oli 0,56 ja sitten Suomessa 0,87. Tätä voitte spekuloida, että mikä tässä suomalaisessa kulttuurissa on vai onko se juuri sitä hyvää koulutusta, että hoitohenkilöstö ymmärtää näiden psyykkisten tekijöiden vaikutuksen näin hyvin kipuun. Ja voimme tehdä myöskin johtopäätelmän, että koulutuksella on yhteys siihen osaamisen tasoon, mikä on ehkä aika luonnollinenkin päätelmä. Ja sitten voimme todeta, että palliatiivisen hoidon jatkokoulutusta tulisi lisätä joka maassa ja myöskin yhtenäistää valtakunnallisesti. Suomessahan se koulutus on tällä hetkellä melko hajanaista vielä sekä lääkäreillä että myös hoitajilla. Mutta sitten tähän tutkimukseen on tietenkin vaikuttanut se, minkä takia tähän pitää suhtautua myös kriittisesti, että me ei olla kartoitettu koko palliatiivisen hoidon osaamista, vaan tässä on ollut kysymyksessä ainoastaan se kipu ja ravitsemus ennen kaikkea. Tässähän voitaisiin tulevaisuudessa ottaa myöskin huomioon esimerkiksi eri ammattiryhmiä enemmän ja sitten se, että mitenkä läheiset huomioidaan palliatiivisessa hoidossa, mikä on osoittautunut tämän meidän tutkimuksen aikana erittäin merkittäväksi tekijäksi. On sanottu muun muassa, että jos asukas on palvelutalossa, niin hän on hoitohenkilökunnan kanssa tekemisissä noin 5% ajastaan. Eli se loppuaika hän on joko yksin tai sitten läheisten, omaisten, muiden ystäviensä kanssa. Sen takia läheisten rooli on erittäin merkittävä. Ja sitten tarkastelua voitaisiin tehdä myöskin lääkäreiden näkökulmasta tulevaisuudessa, mikä olisi mielenkiintoista. Oikein paljon kiitoksia.